Keskiviikkona vastaan tulee SJK, niin miten tärkeä tämä ottelu on teille? No tietysti toi menetettiin yliajalla toi 2 pistettä tuolla Rovaniemellä, niin kyllähän tämä on niin kuin erittäin tärkeä jatkon kannalta, että kyllä meidän pitää lähteä hakemaan 3 pistettä kotiottelusta. Millainen tunnelma joukkueessa on ja miten tähän otteluun on valmistauduttu? Tunnelma on hyvä. Totta kai pelaajia harmittaa tuo tasapeli Rovaniemellä näin jälkikäteen, mutta joukkueessa tunnelma on hyvä ja harjoituksissa näkyy positiivisesti. Joo, aika paljon otteluita on ollut, niin mikä on vireys kautta terveystilanne joukkueessa? No terveystilanne on pikkuhiljaa paranemaan päin, että me saadaan tuosta pelaajia huomiseen reserviotteluun ja sitä kautta toivottavasti meidän käyttöön. Totta kai Kärjen Kalle loukkaantuminen tuolla Rovaniemellä niin on huono asia meille, mutta pelejä on paljon ja me tarvitaan kaikki mahdolliset pelaajat käyttöön. Millainen joukkue SJK on ja miten ne pelaa? No se on fyysinen joukkue, heillä on selkeä pelitapa, suht suoraviivainen, käyttävät paljon laitoja, erittäin vahva keskikenttä, huippumaalivahti. Se on tosi kova joukkue. No, missä ne heikkoudet niin SJK:ta vastaan voi iskeä? No, se on ehkä niin kuin pikkasen verkkainen joukkue. Oli ainakin tuo Seinäjoella, mikä pelasi meitä vastaan, että se ei ole niin semmoinen dynaaminen, varsinkaan alaspäin pelatessa. Toivottavasti niin sieltä löytyy sit tilaa, mihin me pystytään iskeä. No millaista ottelua odotat keskiviikkona? No hyvin paljon samanlaista kuin tuo lauantai Rovaniemen peli, että kovaa fyysistä vääntämistä ja uskon, että tulee tasainen peli.